Keskuskadun Lehmusboulevardin alkupäässä sijaitseva Sibeliuksen puisto on vihreä olohuone keskellä kaupunkia. Puistossa voi aistia muotopuutarhan hienostuneen tunnelman. Ryhmitellyt pylväshaavat sekä muut istutukset ovat kaunista katseltavaa niin päivävalossa kuin iltavalaistuksessakin. Erityistä huolenpitoa saa puiston edustusnurmikko. Jussi Mäntysen Kotkat-veistos on vuodesta 1955 ollut katseen vangitsijana keskellä puistoa. Sibeliuksen puisto on peruskunnostettu puiston historiaa ja sen kerroksellisuutta vaalien. Peruskunnostuksen pohjana oli puutarha-arkkitehti Paul Ohlsonin suunnitelma 1930-luvulta. Kunnostuksessa huomioitiin nykypäivän tarpeet ja puiston keskeisen sijainnin mukanaan tuomat vaatimukset muun muassa kulutuksen kestolle. Sibeliuksen puisto tarvitsi ennen peruskunnostusta lähes vuoden toipuakseen Kotkan meripäivien aiheuttamista rasituksista. Nykyisin karnevaalin jälkiä tuskin huomaakaan pari viikkoa tapahtumasta. Peruskorjauksen yhteydessä puiston Kirkkokadun puoleiselta sivulta löytyi osa Ruotsinsalmen linnoituskaupungin pääkatua 1700-luvun lopulta.